Hei, tässä videossa haluan näyttää sinulle, miten voit rakentaa tällaisen kauniin verkkosivuston. Mä tiedän, että verkkosivuston rakentaminen voi olla ylivoimaista. Tarjolla on niin monia työkaluja kuten Shopify, Wix, Squarespace, Hostinger, GoDaddy ja tietenkin WordPress, ja oikean valitseminen voi olla todella ylivoimaista. Tässä videossa olen ystäväsi ja näytän sinulle oikean ja helpon tavan tehdä se ja sen, miten tein sen omalla verkkosivustollani. Voin kertoa teille heti, että käytämme Wixiä. Tätä työkalua käytin omalla verkkosivustollani julianweber.com, joten pidän Wixistä paljon. Se on myös suuri verkkosivustojen rakentaja, joten heillä on kilpailukykyinen hinnoittelu ja eniten ominaisuuksia. Aloitetaan siis pitemmittä puheitta. Ennen kuin aloitamme, löydät linkin Wixiin tämän videon kuvauksessa. Se on kumppanilinkki, ja jos klikkaat sitä, pääset tälle sivulle. Ja täällä voit rekisteröityä ilmaiseksi ja aloittaa ilmaisen kokeilujakson. Ja samalla autat minua ja kanavaani, joten kiitos paljon siitä. Joten mene vain eteenpäin, klikkaa sitä ja anna sähköpostiosoitteesi ja aloita nyt. Ja kun olet tehnyt sen, pääset tälle näytölle. Ja täällä voit keskustella Wixin uuden tekoälyn kanssa. Olen jo tehnyt muutamia videoita siitä, joten käy katsomassa ne, mutta nyt haluan ohittaa sen, koska haluan käyttää mallia lopussa. Tässä voit siis kertoa Wixille, millaisen verkkosivuston haluat rakentaa. Sanotaan siis, että haluan rakentaa toimiston ja haluan vain mainostoimiston. Ja sitten voin klikata jatka. Ja nyt Wix valmistelee kojelautaa meille. Ja tämä on Wixin kojelauta eli backend. Tämän näet ylläpitäjänä. Täällä sinulla on verkkosivustosi asetukset. Näet analytiikkasi. Teillä on markkinointinne ja myös postilaatikkonne. Kun ihmiset ottavat sinun yhteyttä verkkosivustosi kautta, voit vastata heille täällä. Mutta mennäänpäs eteenpäin ja perustetaan sivustomme. Wix antaa sinulle lyhyen tehtäväluettelon, mutta haluamme siirtyä kolmanteen vaiheeseen, Design Site. Nyt voimme joko antaa tekoälyn suunnitella sivustomme tai valita mallin. Mä valitsen mallin, koska mä pidän Wixin ammattimaisen näköisistä malleista. Ja tässä voin sanoa mainostoimisto, ja se antaa minulle jo joitakin verkkosivustomalleja. Jos haluat rakentaa verkkosivuston johonkin muuhun tarkoitukseen, voit tietysti käydä läpi ja tarkistaa sen. Täällä on yrityssivustoja, terveys- ja hyvinvointisivustoja, kauneus- ja hiusalan sivustoja, muotisivustoja. Sinulla on verkkokauppamalleja. Ja sinulla on luovia malleja esimerkiksi valokuvausta, muotoilua, musiikkia ja luovaa taidetta varten. Mene vain eteenpäin ja selaa läpi. Melkein jokaiseen käyttötarkoitukseen on oma mallinsa, mutta me haluamme tehdä markkinointia. Käydään siis läpi ja katsotaan, mistä pidämme. Pidän tästä paljon. Voin siis klikata View ja katsoa miltä se näyttää. Ja pidän siitä, joten voin klikata Muokkaa sivustoa. Ja nyt Wix tuo esiin editorin. Täällä vasemmalla puolella on valikko, josta voin lisätä elementtejä, lisätä osioita, lisätä uusia sivuja tai muuttaa ulkoasua. Yläreunassa on palkki, jossa voin vaihtaa työpöytä ja mobiililaitteiden välillä. Mä voin peruuttaa tai tehdä asioita uudelleen ja voin zoomata ja julkaista verkkosivuston. Aloitetaan siis helposti zoomaamalla ja muuttamalla tekstiä. Tässä meillä on teksti ja voimme vain klikata sitä ja muokata sitä, jos esimerkiksi sanomme nyt yhteyksien luominen ja toimittaminen parhaan ROI:n yrityksellesi esimerkiksi. Voimme muokata myös kohtaa ja lisätä siihen lisää tekstiä. Periaatteessa näin tehdään PowerPointissa tai Wordissa. Voit suurentaa fonttikokoa, voit muuttaa fonttia, voit lihavoida tai kursivoida sen ja sinulla on joitakin tehosteita. Voit muuttaa väriä. Tämä on siis melko suoraviivaista ja menee ilman lisäselvityksiä, sanoisin, koska se on melko helppoa ja suoraviivaista. Mutta nyt se, mikä tekee Wixistä todella erikoisen, on raahaa ja pudota editori, koska voimme ottaa otsikon ja raahata sitä ympäriinsä kankaalla ja tehdä siitä todella omanlaisensa. Voimme siis siirtää sitä ylöspäin, alaspäin ja hieman enemmän tänne. Ole vain varovainen. Älä siirrä sitä tämän rajan yli, koska se ei näy pienemmillä näytöillä, kuten iPadissa tai matkapuhelimessa. Kaiken sisällön pitäisi siis olla näiden kahden rajan välissä, mutta pidän jo nyt tekstin sijainnista. Ja voimme siirtää sitä hieman ylöspäin ja tätä myös ja ehkä tehdä tästä osiosta hieman suuremman. Ja nyt voisimme lisätä esimerkiksi painikkeen, jolla ihmiset voivat ottaa meihin yhteyttä. Voimme siis vain klikata tätä ja ottaa painikkeen tähän, tehdä siitä hieman suuremman, koska se on toimintakutsu, muuttaa tekstiä, ota yhteyttä meihin. Ja tietysti jokaisen painikkeen pitäisi linkittää jonnekin, jotta voimme linkittää sen jollekin verkkosivulle. Katsotaanpa, mitä sivuja meillä on jo täällä. Meillä on siis tämä etusivu, ohjelmat, projektit. Meillä ei siis ole yhteystietosivua. Lisäämme sen hetken kuluttua. Näytän sen teille ja sitten voimme linkittää sen. Mutta ehkä haluaisimme tänne videon, jossa selitetään palveluitamme ja tervehditään sivustomme kävijöitä. Voin siis napsauttaa lisää elementtipainiketta ja napsauttaa sitten videota ja sitten voin vain laittaa YouTube-videon tänne.
tehdä siitä hieman isomman ja vaihtaa sitten videon. Otan vain tämän esimerkin URL-osoitteen ja laitan sen sisään, ja nyt video on jo ladattu. Ja tässä voimme sitten sijoittaa videon, ja nyt meillä on osio, jossa tervehditään kävijöitä, ja meillä on ota yhteyttä painike, ja meillä on video, jossa selitetään palveluitamme. Se on siis jo aika siistiä. Voimme zoomata hieman ja tarkistaa sen, ja sitten voimme mennä alaspäin, ja tässä meillä on lisää osioita, jotka tulevat mallista. Ja tässä meillä on projektimme, asiakkaamme, ja voimme tietenkin vain mennä sisään, klikata, ja sitten voimme vaihtaa kuvia eri asiakkaiden logoja varten. Tai esimerkiksi tiimimme jäseniä. Voit vain klikata sisään, hallita mediaa, ja sitten voisimme muuttaa näitä kuvia. Esimerkiksi vaihtaa kuvan, ja nyt voit joko ladata omia tiedostojasi, tai Wixillä on myös mediaa täällä. Voit siis valita tämän median, tai käyttää Unsplashia, joka on ilmainen alusta varastokuville. Joo, en tiedä. Valitsisin tämän kaverin ja lisäisin vain sivulle. Meillä on siis uusi tiimin jäsen. Klikka vames. Ja nyt hänet lisätään tähän. Loistavaa. Näin siis muuta tekstiä, kappaleita ja kuvia, ja voit myös lisätä videoita sivullesi. Ja mä kävisit vain tämän läpi ja muuttaisit kaiken, joten tee siitä vain oma. Voit aina linkittää tekstin, joten sinulla voi tietysti olla lisäsivuja, joilla selität portfoliotasi. Mutta nyt luodaan yhteystietosivu, koska ihmiset eivät voi ottaa meihin yhteyttä täällä, ja minusta se on todella tärkeä sivustolle. Okei, että he voivat ottaa meihin yhteyttä. Siksi haluamme mennä tänne sivujen ja valikon kohdalle. Sitten voimme lisätä valikkokohdan, sanoa uusi sivu, ja Wix antaa meille paljon erilaisia malleja. Napsautan yhteyttä, ja tässä meillä on malli yhteystietosivulle, joten teen. Mä pidän tästä paljon ja voin klikata lisää sivu. Ja nyt Wix lisää tämän sivun automaattisesti valikkoomme, ja se näkyy tässä. Voin siis klikata valmis nyt ja sitten hyppään sisään ja muokkaan kaikkea. Laitan oman osoitteemme, laitan kuvan. Voin myös muuttaa Wix-lomakkeita täällä, jotta voin lisätä siihen lisää kenttiä. Napsauta vain lisää uusi kenttä, ja Wix pyytää sinua lisäämään uusia kenttiä lomakkeeseen. Jos esimerkiksi tarvitset URL-osoitteen tai syntymäpäivän tai jotain muuta, voit lisätä tämän tähän. Aukioloajat, ja voit tietysti lisätä tämän kartan tähän. Hallitse siis sijaintia. Jos olet esimerkiksi New Yorkissa, San Franciscon sijaan, voit vain kirjoittaa sen, ja yhtäkkiä oletkin New Yorkissa. Ja tämä on vähän pieni. Voimme aina tehdä näistä osioista hieman isompia, ja älä venytä sitä. Voimme siis vain suurentaa tätä karttaa hieman. Kuten olet nähnyt aiemmin, voit vain lisätä tekstin, ja jokaista elementtiä voi klikata, ja se tuo aina esiin vaihtoehtoja, joita voit tehdä täällä. Hallitse sijainteja. Voit ottaa asetukset ja suunnitteluvaihtoehdon ja muuttaa sitä. Me voimme esimerkiksi tehdä kartasta myös värikkään. Mun mielestäni tämä näyttää vähän paremmalta, ja ehkä haluatte lisätä tälle sivulle toisen osion. Sitten voit klikata lisää osio. Ja tämä toimii periaatteessa samalla tavalla kuin sivujen kanssa. Sinulla on täällä paljon malleja, esimerkiksi tiimillesi, yhteystiedoillesi. Ehkä yhteyshenkilö sopii nyt tänne, koska olemme yhteystietosivulla. Valitaan siis tämä. Pidän tästä tyylistä. Tässä voi olla osoite, puhelin, sähköposti ja sosiaalinen media. Sitten voimme vain poistaa tämän tästä. Voit aina vain poistaa asioita ja siirtää lomakekentät ylöspäin. Ja jos sinulla ei esimerkiksi ole aukioloaikoja, voit tietysti aina poistaa tämän osan. Ja sitten se on poistettu, ja näin voit tehdä siitä oman ja vain lisätä kaikki elementit tänne osioihin, tai lisätä kokonaisen osion tälle sivulle, tai lisätä uuden sivun. Ja nyt meillä on vain paljon erilaisia valikkokohtia, mikä on mielestäni hyvin rumaa. Voimme siis mennä eteenpäin ja piilottaa ne tai poistaa ne. Voisimme esimerkiksi poistaa ohjelmat, joita teillä ei juuri nyt ole. Poista se ja siirrä se pois. Ja tietoa meistä on jo etusivulla, joten voimme piilottaa sen. Mun mielestäni palvelut ovat tärkeämpiä ja myös yhteystiedot on säilytettävä, mutta mielestäni kotisivujen valikko on hyvä. Ja siinä on 5 kohtaa. Mun mielestäni se on hyvä viraston verkkosivustolle ja pidän siitä, joten voimme pitää sen. Nyt tiedätte, miten tekstiä muutetaan ja miten painikkeita lisätään. Haluamme tietenkin linkittää tämän painikkeen nyt yhteystietosivulle. Voimme siis mennä sisään ja klikata tästä yhteystiedot-painiketta ja nyt painike linkittyy yhteystietosivulle. Mutta painikkeella voit linkittää myös toiseen verkko-osoitteeseen, esimerkiksi Instagram-tiliin tai YouTube-kanavaan, ja viimeinen osa on sivuston julkaiseminen. Voimme siis napsauttaa Publish, ja Wix antaa meille tässä dummy-domainin julianshomepage.wixsite.com
www.julianweber-4. Ja tässä voit vain käydä läpi ja klikata kaikkea. Tässä on esimerkiksi palvelut ja se vierittää alaspäin. Tässä on yhteystietosivumme ja se on täällä. Nyt näen, meillä on yhteystiedot kahdesti ja tämän takia sun ei pitäisi julkaista verkkosivustoa suoraan. Voit aina ensin esikatsella sivustoa ja mennä tästä esikatseluun ja sitten tehdä laadunvarmistus ja älä julkaise sitä heti, kuten minä tein juuri nyt. Mutta minusta se on hyvä toistaiseksi, koska kukaan ei kuitenkaan näe tätä verkkosivustoa. Poistan viimeisen osan ja kyllä, tämä on yhteyshenkilö. Minun täytyy nimetä se uudelleen ja tehdä siitä yhteyshenkilö. Joten kyllä varmista, että korjaat kaikki virheet ja sitten julkaiset sivustosi. Ja tietenkään tämä ei ole hyvä verkkosivuston verkkotunnus, joten siksi haluamme liittää oman verkkotunnuksen. Ja voit klikata tästä ja klikata vain Connect Your Domain. Ja esimerkiksi minun verkkosivustoni on julianweber.com, mutta tämä on jo varattu, joten valitsisin julianweber.com. Mennään ja verkkotunnus on ilmainen, joten voin saada sen. Ja tässä Wix pyytää sinua päivittämään. He eivät tietenkään anna sinulle verkkosivustoa omalla verkkotunnuksellasi ilmaiseksi ja sitten voit klikata Jatka. Ja nyt yksinkertaisesti valitset suunnitelman. Kannatan aina Light-suunnitelmaa, jossa aloitat pienemmällä suunnitelmalla ja päivität sitten myöhemmin, koska tässä sinulla on jo ilmainen verkkotunnus ja 2 gigatavua tallennustilaa ja jo 2 yhteistyökumppania. Mutta jos sä olet isompi yritys, voit valita Business tai Business Elite-sarjan, jolloin sinulla on enemmän tallennustilaa ja enemmän yhteistyökumppaneita. Ja jos olet verkkokauppa tai haluat hyväksyä maksuja varauksista, tarvitset tietenkin Core-paketin, koska tässä voit hyväksyä maksuja. Ja sitten vain valitset suunnitelman ja maksat PayPalin tai Visa Mastercardin ja luottokorttien kautta, ja sitten Wix menee eteenpäin ja rekisteröi sinulle mukautetun verkkotunnuksen, ja sitten verkkosivustosi on käytössä tämän verkkotunnuksen alla. Näin rakennat verkkosivuston Wixillä. Melko helppoa, sanoisin. Jos haluat kokeilla sitä nyt, mene eteenpäin, klikkaa linkkiä kuvauksessa, se antaa sinulle ilmaisen kokeiluversion. Ja kyllä, jos olet siellä alhaalla, anna peukku ylös ja nähdään seuraavassa videossa. Hyvä poika.